Hei vaan kaikille! Nyt ollaan Helsingissä. Mua jännittää. Mun sydän hakkaa tosi kovaa. Täällä on ihana keli. Jee, syksy. Mutta se ei ole tämän videon pointti, vaan tämän videon pointti on se, että mä hankin mun ensimmäisen tatuoinnin just tänään. Sai! Hii! Näytä peukkoa, jos on kaikki hyvin. Tajuntuu ihan hassulle. Kuvaile vähän. Vähän niinku kautta haavaa. Mikä tunne? Yeah. Ouch. Check this out. Mä en kestä, mulla on tatuointi. Ihan sairaan siistii. Mun tatuointikuume on kestänyt jonkun 2 vuotta ja nyt se sai vihdoin lääkettä. Tällä hetkellä tämä piirustusjälki kutittaa aivan sairaan paljon ja sitä pitäisi nyt rasvata ja olla raapimatta. Mä oon nyt haaveillut semmosen 2 vuotta tommosesta kettutatuoinnista ja sit mä sain vielä yhdeltä mun lempparitatuoijalta ajan. Se oli Suomessa käymässä ja mä sain siltä ajan, hän on siis venäläinen tatuoija. Miltä se sit tuntui, kun sitä otettiin, niin mä kuvailisin, että pienellä liekillä poltetaan ihoa. Eihän siinä nyt mitään polteta, kun siinä vaan neulalla tökitään, mutta siis siltä se mun mielestä tuntuu. Mut se kipu ei ollut kuitenkaan niin suurta, että sitä ei olisi kestänyt. Siis mullahan kävi niin, että ekan kerran kun se laittoi sen neulan sinne, 2 sekuntia ehti piirtää, niin mulle tuli semmoinen nauru. Siis mä aloin nauraa kivusta. Onko se ihan tervettä? Mä en tiedä. Mulla on tatska, mä oon erittäin iloinen siitä, se on just niin ihanalla tyylillä tehty, kuin minä oon haaveillutkin ja tuota. Ei kai mulla muuta. Hei, laita videolle peukkua ylös, jos tykkäsit. Muista alhaalta tilata kanavaa ja me nähdään seuraavassa videossa, joten siihen asti heipati hei!